Ja tervehdys kaikki. Ja tervetuloa tänne Lauhan renkikanavan pariin. Mun nimi on Tommi Mujunen ja tässä tällainen lyhyt infopläjäys, että mistä kanavassa on kyse. Eli tästä lähdetään liikkeelle. Eli mä oon itse muuttanut tänne Metsikköön kansallispuiston kupeeseen asumaan tuossa 1,5 vuotta sitten. Ikäni asunut kaupungissa. Totta kai paljon liikkunut luonnossa, retkeilyä ja näin. Mutta nyt en asunut täällä tällaisessa 1850-luvulla rakennetussa metsänvartija hirsitorpassa. Täällä asutaan mun koiran Valon ja sitten avopuolison Sannan kanssa. Ja nyt täällä sen 1,5 vuotta asunut ja nähnyt niinku tän, minkälaista se elämä täällä on 4 vuoden aikaa ja mikäkin vuoden aika vaatii. Mitä vaaditaan, että on mukavaa ja mitä joutuu tekemään. Ja näin, niin sitten tuli sellainen fiilis, että teenpä sellaisen projektityylisen systeemin, että kuvaan nyt seuraavan vuoden ainakin, että mitä kaikkea se elämä täällä pitää sisällään ja minkälaista se elämä on täällä. Tää ei ole stand-up-tili, vaikka on koomikko, niin tää ei liity stand-upiin millään tavalla, ei tule keikkapätkiä. Saattaa tulla joskus joku pätkä jostain keikkareissusta ja näin, mutta tää keskittyy ihan vaan pelkästään tähän, että varmasti tulee videota paljon retkeilystä, retkiltä ja en minä tiedä, kaikkea mahdollista. En ole mitään isompia rajoituksia antanut itselleni, että vaan tietyn tyylisiä juttuja. Että katsotaan, kuvaan sitä, mikä tuntuu itsestä mielenkiintoiselta ja sitten ehkä myös vähän sillä ajatuksella, mikä saattaisi tuntua niin kuin katsojien mielestä mielenkiintoiselta. Mutta en tiedä, mutta tästä tää lähtee. Ja saa jättää kommenttia, jos on esimerkiksi jotain ajatuksia, että hei, olisipa kiva nähdä video jostain tietystä asiasta, niin sitten koitetaan sellainen kuvata ja välillä teen pidempiä videoita, varsinkin just tänne YouTuben puolelle, niin missä saatan höpötellä fiiliksistä. Luultavasti istun nuotion ääressä ja höpöttelen sitten, että mikä on olo ja miltä tuntuu ja onko joku, mikä sillä hetkellä ahdistaa tai onko jotain muuta. En tiedä. Tää on kuulkaa mulle ihan yhteisöseikkailu kuin teillekin. Niin, mutta tästä lähdetään liikenteeseen ja sitten kaikille kavereille, niin tulkaa kyllä. Mä oon tosi yksin.